meillä on tämmönen, se on tommonen Horri RVA Racing Feel Apex PS4, aika uusi, ei paljon käytetty. No joo, tulkaa tänne päin vaan katsomaan. Istukaa molemmat vaan, hyvä. Tota noin, niin jos kiinnostaa simulaattorit, mitä voi ihan ratilla, meillä on tämmönen bus-simulaattor PS4:lle. Three.
nimeltä löytyy. Mikki voi jutella sitten kaverin kanssa ja hyvä vaimennus näissä kuulokkeissa. Ja nämä on tosiaankin ihan tämä PS4 HyperX-kuulokkeet. Ja no nämä vaan johtuu kiinni blenkariin ja pääset pelimaailmaan sitten, niin tämmöistä täytyy kanssa siihen pakettiin. Mukavampaa ajella tämmöisellä ratilla niitä, pistää huoneen pimeä.
sitten tosta noin ohjaimet on aina sen 40 kappale, pyörteitä on 3 kappaletta, niin tulee sitä hintaa. Mut mä voisin sitä 400 €, miltä se kuulostaa teistä. Joo, eli ootas 400 €. Yes.